Näytä vielä kameralle. Niin. Tervetuloa Tapiola urheilupuistoon. Tänään me tehdään ottelupäivän korvaava harjoitus muutamalle pelaajalle, ketkä ei ole kokoonpanossa. Ja sieltä itse pelaat saapuukin. Moi! Moi! Tänään me satsataan siihen, että me saatais peliä vastaava noin 60 minuutin rasitus ja sitten meillä on muutaman päivän päästä uusi peli, niin he olisivat sitten iskussa siihen seuraavaan peliin. On monta tapaa tehdä tämä ottelupäivän korvaava. Me tehdään nyt ensin myös voimailua, että lihakset saa tietyn rasituksen ja sitten me juostaan ja tehdään pallon kanssa erilaisia syöttödrillejä. Eli näitä ottelun korvaavia treenejä on mahdollista tehdä eri tavalla. Meillä on ihan ajatus, että miksi me tehdään se näin, miksi me tehdään näitä liikkeitä, miten se sopii meidän harjoitteluun. Eli tarkoitan sitä, että kun sinä teetät tai teet, niin se kannattaa miettiä sen sun harjoittelun tai pelin sopivaksi. Eli jos sä teet tän, niin... Joo. Jos mulla on paljon romua, niin mä tehdään sen näin. Sen verran kevyt paino, siis siinä on vaan se etu, että se ei lähde pyöriin. Niin se on aika kevyt. Näin. Niin mä luulen, että se voi olla parempi, että helpompi päästään irti. Niin... Jep, lähden vaan. Seuraavaksi tehdään sitten pelipaikkakohtaisia asioita, että saadaan myös sitä, miten se tulee toimimaan siellä pelipaikalla pelissä, ja sitten me otetaan niin sanotut kuntojuoksut sitten myöhemmin. Let's go! Ja tästä nähdään noi sprintit ja matkat, mitä ollaan juostu, niin saadaan suurin piirtein sama, mitä he tekis sitten pelissä. Annika, millainen se oli? Tää nyt oli ihan hyvä, kun oli vähän pitempi setti, niin oli raskaampi. Joo. Joo, tuli ihan silleen pitkiä täysvauhti siinä. Joo. Tää joutui oikeesti spurttaa. Onko se fiilis, että nyt jaks? Aina. Totta kai. Kyllä. Tässä treenissä me satsattiin noihin sprintteihin ja pitkiin juoksuihin. Kaikille on GPS käytössä, mutta ilman sitäkin pärjää kyllä ihan loistavasti. Kun vaan tiedät mitä teitä, se on nousujohteista se harjoittelu sun joukkuessa. Ja jos sä tarvit pelaajana apua, kannattaako kysyä multa? Kannattaa. Kannattaa, kyllä. Okei, kaikki oli sitä mieltä, niin kysy sinäkin, jos tarvit pelaajana apua. Seuraava video, moi!